Ja hei, tiiäks mitä? Sä haluat olla sä. Sä haluat olla just vain ja ainoastaan sä. Et ketään muun. Just toi kaunis, upea, ihana mieli, keho, sielu, henki, joka sä olet. Ja mä haluan, ja sä haluat, että sä pääset sun potentiaaliin, sun omaan voimaas, että sä loistat, että sä kukoistat. Ja että sä vapautat sun taikuuden taas. Sun herkkyyden, sun autenttisuuden, sun vahvuuden. Ja sä oot sun oman elämäsi itses pelastaja ja sankari. Me tarvitaan aina apua ja tukea muilta ihmisiltä, mut sä oot se vastaus ja se avain ja se kaikki. Heippa!